Mennäänpäs tekemään pikkainen pissilenkki. No niin, sit lähdetään. No niin. Ei me täällä kyllä mitään nähdä näköjään, mutta on niin ylen hämärää, ettei paljon näy. No. Näkyy ainakin tommonen varjo, missä menee toi panta. Panta menee jossakin tuo pöpelikössä. Voi pelkää niinku arvioida, että missäkään se mahtaa olla. Hiton kylmää täällä on kyllä, siis kun mennään kädet jäätyy ihan väkisten, mutta aika jännästi kiiluu noin, siis tuossa maassa on tommosia lumikiteitä sen verran, että noin kiiluu tuossa kuvassa kivasti. Tekee jänskän efektin tohon juttuun. Siinä meni. Meni lujaa ohitse. Emme saa siitä minkäännäköistä otetta. Tuommoinen vapautunut kusilenkki, ettei tarvitse pitää hihnan päässä sitä. Hauskasti muuten kiiluukin toi lumi tossa. Saas nähdä näkyykö se sit loppupeleissä samalla lailla. Äläkä yritä livistää sit yhtään mihinkään. Jos on naapuris kiimaisia narttuja, niin se voi livistää tiehensä. Silmät näkyy sentä tuolla. Tuolla näkyy silmät tuolla kauempana. Ei se karannu ainakaan vielä. Ei karannu mihinkään niin. Näkyy eriväriset silmät, kun ne on ihan ei ole pätkäkäs samannäköiset. No, tuolla. Tuolla, missä heilahtaa välillä valo osuu niihin, niin siellä on silmät. Noi. Hyvin pelottava vihreä ja keltainen. Vielä tuli semmoinen punainen silmä siihen jostakin tuohon kuvaan kolmanneksi. Se olisi joku kyklooppi, niin sitten saattaisi alkaa huolestuttaa siinä vaiheessa. Aika efekti. No. Mitä sä teet siellä? Mitä te teette siellä? Ei niinku näe yhtään mitään. Ihan pimeetä. Pelkkää pimeyttä. Noni. Ootteko te nyt sitten kussut tarpeeksi vai? Oletteko te nyt kussut sitten tarpeeksenne mitä? Niinkö kävi, että tuli pissa? Tuliko pissi? Pissi tuli vai? Kyllä. Alkaa kädet kohmettua. Ehkä pitäisi mennä sisäpuolelle, kun ei oikein ole kuin tämmöiset paljaat kädet eikä hanskoa, niin täällä on vähän viileitä. Paljonkohan täällä muuten on pakkasta tällä hetkellä? Paljonko meillä on pakkasta? Näkisiköhän siitä katsoa sitä. Katsotaas paljonko on pakkasta, jos ei sitten äläkä hyppää siitä alas asti kuule. Se voi olla kohtalokasta ja vaarallistakin hypätä siitä rappusilta. Niin, pitäisikö sinun päästä sisäpuolella? Onko jäätyykö? Jäätyykö varvas? Katsotaan ennen kautta, onko pakkasta. Ei tämä mitään tarkenna. Tarkentaako tämä? Tarkentaahan tämä. Täällä on 2 astetta pakkasta tässä vaiheessa päivää. Sen tuntee käsissä, että on 2 astetta pakkasta, mutta toisaalta niin
Eihän tämä oikeasti mitään, kun siihen verrataan, että se olisi tuossa jossakin -30, niin silloin voi sanoa, että olisi pakkasta. Mutta kun Oudoksesta ei ole taas tottunut tämmöiseen, niin se on niin kuin olevinaista tosi paljon. Kyllä, siinä on päivän pakkaslukemat, -2 astetta. Ja talon seinä on jäässä. Huurteessa se kyllä itse asiassa on. Ovikin on huurteessa ja siinä on yksi mulkosilmä. Päästetään mulkosilmä sisälle, ettei se palellu tuohon pystyyn. Illan pissilenkki suoritettu.